Koskinen, meet sä sit seuraaks puolustaa? Joo, Tuomas te sinä. Takasauta Aatsi! Seuraa. Hyvä Ari. Hyvä Edu. Erkki sisään, Erkki. Dusan, ulos. Mistä naapat? Erkki ja Dusan, te olette hyökkäys. Naapatste. Maaliheitto. Yks. Kuhatti keskeyttää. Käsi. Dušane, spusti se. Dušane. Tuomas. Sit Mikko. Pelaatus, Erkki. Mikko kuvaa. Mä menen kuitenkin kuvaa. Saide kuvaa. Älä...